In my restless dreams, I see that town. Silent Hill. Kuka tän kirjoitti? Se tietää, kuka me ollaan. Minkä takia tuosta radiosta kuuluu hengitystä? Aistava. Se yksi huone sairaalassa? Siellä kuuluu hengitystä? Tosta kuuluu? Kenen ääntä se on? Hei, kartta. Aa, hei! Toi on OG-pelin kartta. Siellä on Sander Street, Flower Shop, Happy Burger. Se on vähän erinäköinen kuin tää, siis pikkasen, mutta pääpiirteittäin kaikki samat paikat on tuolla. Mut esimerkiksi tossa Sander Streetin yläpuolella toi tie, mikä menee ylöspäin, ja lopulta päätyy tonne kysymysmerkki. Niin, kuten huomaatte, niin siinä on, tossa Sander Streetissä mennään ylös, ja se ohjaa myöskin vasemmalle, niin se ei oo niinku tismalleen sama. Vähän remiksattu sieltä täältä, niinku kaikki muutkin asiat tässä. Okei, vedetään save. Okei, good shit, hiljalleen eteenpäin. Tällä hetkellä nyt ei vieläkään ihan hajua meidän määrän päästä, mutta kunhan me nyt vaan saatas se Laura kiinni. Koska se, että jos vaikka se on selvinnyt ehjin nahoin tähän asti, voidaanko me luottaa, että lopulta jotain ei kävisi? Niin kun emme voida vaan antaa sen olla, että eikö, no se on pärjännyt tähänkin asti, niin eiköhän se siitä. Lapset on sitkeitä. Okei, meillä on kaksi suuntaa, minne mennä. Tuosta päästään tuonne taakse, mutta entäs täällä? Ah, okei, se on. Locked. Tai jammed. Health drink. Hyvä, joku käynyt restokkaamassa täällä. Nyt poiston huohottavan radion luota. Ahistavaa. Hei, hyvä kun oikein toit itse tarjottimella. Tekikin mieli ötökkää. Ois pitänyt vaan ottaa iso haarukka ja stäbätä sillä ja syödä se suoraan. Silti istumalta. Vähän niinku Metal Gear Solid 3:ssa on semmonen haarukkaa se, sillä jos tökkää eläintä, niin Snake syö sen saman tien. Aa, et pääs, wohoo! Ai hitto, ihmiset maksais rahaa, jos ne näkis tätä sparrausta. Löis vetoa. Mietin, kun tolle mannekiinille laitettais vaan nyrkkeilyhanskat noihin sen yläjalkoihin. Vähän kun se olisi hauskan näkön. Ja Jamesilla on tää putki, mutta siinäkin on vain nyrkkeilyhanska päässä, niin silloin se on ihan reilua ja ketään ei oikeasti haluta satuttaa. Sitten James voittaa sen rundin, se saa vihollisen maahan, mutta sitten se juoksee sen luokse ja alkaa tallomaan sitä. Et hei hitto, tää tulee ihan lihasmuistista, anteeks. Okei, siellä käveli just joku. Näittekö? Joten eivät saa yllätettyä meitä. Tuo mä yllätän sen tällä. Se on jossain tossa vasemmalla. Missäs ne jalat on? Joo, tästä ei oo menemistä. On jalat vähän hellänä tästä kaikesta juoksemisesta, niin ei pystytä ponnistamaan. Okei. Okay. Täällä? Siinä! Hello! Näin sut kaukaa ja ihastuin heti! Piti tulla ihan kattoo! Wow, wow, wow! Hei, hei! Tunne on todellakin molemmin puolinen! Love hurts. Enhän mä nyt missaa mitään. En varmaan.
Okei, jotain mekkalaa kuuluu. Oh god. Mitä? Soiks jossain puheen? Ei, hei, mä en ollut vielä valmis. Toi haulikko kyllä kosahtaa komeesti. Joo, se kuulostaa siltä, kun puhelin soisi jossain. Kaikki ei varmaan ole ihan hyvin. Minä lopetan kivun. Ota apu vastaan. Ah! Hitto, toi tuntuu hyvältä, kun ton saa väistettyä kaikki noista. Aha, niin. Niin, silloin kun saa väistettyä. Au! Ja mentiin sen verran heikolle, että stressi vei voiton! Wow! Ei hetken lepoa! Au! Ah! Likainen! Onko koskaan kuullut reilusta pelistä? No, se kuulemma on perseestä, niin sanotaan ainakin sano. Ah, hei, tää on tää pesula, missä me silloin nähtiin, kun se Lying Figure... Joo, se on puhelin. Se Lying Figure tuli ikkunasta meidän perään. Se oli se ensimmäinen laiton keissi, mitä tässä kävi. Et ei noin saa tehdä. Ei tää tainu muuta olla. Okei, nyt hyppää taas joku jostain. Hä? Wow, miksi? Älä kilise tolle. Kato, se gamer vaisto on pakko aina varmistaa, että ei missaa jotain. Ja sitten valvotaan seuraava yö, kun ajattelee, että hitto, jäiköhän sinne sittenkin jotain. Aloja. Pitkäpinnanen soittaja. Hello. Anyone there? Ei kait. Pilapuhelu. Mitä? Or perhaps you are a fool. The truth usually betrays people. You should know. The key is in the park, at the feet of the praying woman. The wrench will open the gate. The key will let loose the abyss. Anteeksi, mulla tulee viestejä hirveästi täällä. Okei. Okay. Puisto. Rosewater Parkki kenties? The praying woman. Ah, no siinä on jakari. Onkohan tää pahko? Joo, elikkä takas Rosewater Parkki. Okei, okay, American Cafe, Grand Market. Grand Markettiin me ei silloin päästy. Ei löydetty sitä jotain fileä, mikä kertoo sen koodin. Ainakin täällä on vähän enemmän valoa nyt, mikä on kiva. Tää on tää Big Jace. Hetkinen. Onks tää mukavas... Ei. Just mietin, että onks tää niinku palautumassa hiljalleen normaaliksi, kun tää kauppa on niinku poikkeuksellisen siistin näköinen sisältä, mutta... Niin, tai ehkä se voi toimia toisinkin päin. Siinä missä niinku se kerrostalo ja sairaala hiljalleen alkoi muuttumaan karummaksi ja karummaksi, kunnes me lopulta siirryttiin sinne Otherworldiin. Tai se muuttuu Otherworldiksi, miten sen ikinä halukaan sanoa.
Niin voiko se toimia myös toisinpäin, että nyt hiljalleen tää niinku korruptio häviää? Vähenee? Mitä vittua? Ihan kuin kuulen taas omia, niin ihan kuin olisi kuullut askeleita. Mut ei tämmönen katuvalo ole kovin normaali, se on tämmönen ihme rautakehikko. Mutta niinku tiet näyttää normaalilta ja nämä rakennukset ei ole ihan niin väkivaltaisen vinksahtaneita. Okei, Grand Market, katsotaan päästäänkö me sinne. Ei. Täällä silti on ilmestynyt näitä pressuseiniä. Oi, no hitto, oli ne pistänyt alekoriin vähän kuteja meille. No ei, god damn it. No, pääsee tsekkaamaan ton sisustan sitten ensi läpi pelulla. American Diner näyttää olevan. Joo, se on kiinni. Sulkenut ovensa. Hei Mike, kun suljettiin, voit sä pistää ne semmoset ne sulkupressut kans päälle? Ja you know, et ihmiset tiedät, että ollaan kiinni, ei kukaan yritä tulla sisään. Ne yrittää silti, kuten juuri nähti. Ja mä tykkään, että on hiljaista, kuulee omat ajatukset. Ja nyt jostakin ryömii saman tien Lying Figure vittuilemaan meille. Ja kyllä meitä aika tarkkaa ohjataan. Mikä se on? Jotain love? Love crew. Ah, tää on se musiikkikauppa. No ja senkin on joku käynyt pistää ketjulla kiinni. Törkeetä. Ja kerännyt pois ne roikkuvat levyt tässä, mitkä oli semmonen kiva touch. Hei, tää katulampu on normaali. Joo, mä oon aika varma, että me ollaan sitten hiljalleen palautumassa NS normaaliin olosuhteisiin. Yes. Look and you shall find. Tai search and you shall find. Se löytää, joka etsii, niinku Pikku G sana. The door that wakes in darkness, opening into nightmares. Mitä? Opening... Just kun sanoin, sukelletaanko me sittenkin takaisin taas syvään pääty. Mikä idea? Jesus, saatana, taas se ääni! Se tulee just sen verran harvoin, että se säikäyttää joka kerta. Saamari nousee ihokarvat pysty. Kuvattu melkein tunti. Vielä pikkasen. Vielä muutama metri, eiks vaan? Hetkinen, onks... Vena, onks tämä... Ei, okei, tossa on vaan boltitkin. Mä mietin, että onks tämä muka se Rosewater Parkin portti, mutta... Ei nyt sentä, on... No totapa ei kummosesti Putzlex oikeestaan voi sanoa. Me niinku ei löydetty tota ovea ensin ja sit pitänyt funtsia, mistä me löydetään joku jakari. James, kaikki ok? Vai alkaako hermo nyt vihdoinkin pettämään vai? Taas tällainen ihme verkko... Verkkotunneli. Taas. Hello? Mitä? Älä huuda! Pysy siellä! Toinen! Tiedättekö noi... Noi näyttää ihan Silent Hill 3:n Closer-vihollisilta. Tosin... Ton kyseisen nimi ymmärtää... Mitä? Mitä? Mikä vittu toi oli?
Ihan vitun laitonta, herran jestas, toi ääni oli kamala. Mutta tuliko se vaan niistä roikkuvista tyypeistä? Mä en oo aivan sata varma, mutta noiden roikkuvien tyyppien nimikait on Mandarin. En tiedä mitä ihmeen tekemistä sillä on herkullisen hedelmän kanssa, mutta... Menkööt, kuule, ne saa tehdä mitä ne haluaa. Mä jatkan mun juttuja ja ne jatkaa niiden juttuja. Okei, nyt ollaan Rosewater Parkissa. Täällä on kaikki nämä meidän vanhat merkinnät. Joo. Hei, meidän kartta muuttui normaaliksi. Juu. Okei, eli me päästiin pois Otherworldista. Se on jotenkin vaikea sana sanoa. Otherworld. Otherworld. Helposti menee kielisolmu. Okei, jossakin täällä oli rukoilevan naisen patsas. Sen jaloissa pitäisi olla kirje. Ei täällä näe mitään. Tää sumu on tullut takas, mutta nyt on yö. Mä on mahdoton nähdä yhtään mitään. Täällä on itseasiassa ympyröity se joku kohta. Missäs kohtaa se laituri on? Eikös me sieltä... Jos me löydetään se laituri, niin... Me päästään... Okei, tässä on tää päätön patsas. Se tuntuu olevan teema tässä mestassa muuten. Ah, okei. Tää laituriosuus on blokattu. No ei voitu mennä sinne muistelemaan. Ensi kohtaamista Marian kanssa. Okei, jonnekin tänne. Noin, hitto vie miten kova ääni lähti portista. Olisiko tänne ilmestynyt mitä? Nope. Tuntuu hassulta olla taas täällä. Tuntuu, että sit on niin saamarin pit... Angela? Mitä sä täällä teet? Miten sä oot pärjäillyt? On hyvä nähdä toinen ihminen. Are you feeling better? This place is different from what I remember. Joo, ei se varmaan Jamesin ja Maryn lomallakaan tällainen ollut. I guess things never really stay the same, do they? No. I guess not. I don't think she's here anymore, James. Mistä sä niin päättelet? Who? My mama. She doesn't want to see me anymore. Mutta jos et sä löytänyt sitä... Niin niin, mistä sä voit tietää? Anyway, I'm happy to see you. Happy to see me? Niin, että sulla ei ole käynyt mitään. Niin. Oh. Yeah. I better get going. You still don't want me to go with you? If we stick together, we might just make it out of here. Out of where? Täältä? This town. Niin, tää on vähän fucked up. Silent Hill. Päästäispä pois, you know? No, it's fine. Oh, you didn't happen to see a little girl around here, did you?
little girl? Yeah, I... Angela? Are you all right? Tosta huokuu, että kaikki ei ole kunnossa. Miten se on niin... Angela? No. Tuntuu, että se niinku pelkää puhua meille. Please. You shouldn't be here. Angela, it's okay. No, don't touch me! Okei. Okay. Se on selvinnyt tähän asti, niin... Okei, no, mutta tässä pitäisi nyt olla se kirje. Ketot Angelaakin nyt vaivaa. Eddie on ihmehyypiö. Angelalla on joku vinossa. Laura on vaan riiviö. Ja Maria oli, no, omalaatuinenhan sekin oli. Okay. My patient buried it here. I knew but did nothing. It made me uneasy to have such a thing near. I wasn't looking for the truth. I was looking for tranquility. I also saw that thing. I fled, but the old society was sealed. No one dares to approach that place. Now I offer you the key. If you still do not wish to stop, James, I pray to the Lord to have mercy on your eternal soul. If you still do not wish to stop, James. Tämä on osoitettu meille. Historical Society Key. Me käytiin sen rakennuksen luona silloin kauan aikaa sitten. Se oli lukossa. Nyt me päästään sisään. Buried it here. Millä? Mikä? Niinku time frame? Joku potilas? Hautaston? Milloin? Miksi? Mutta... Jos se hautas sen tänne, mitenkä toi... Oliko toi viesti kirjoitettu jo silloin? Mitä pirua? Joo. Okei, okay, tota... Onkohan meillä kuinka iso, niinku, tärkeetä nytte syynätä tätä mestaa uudestaan? Jack's Inn? Olisiko mitään syytä piipahtaa siellä? Oh, hei! Itse asiassa on. Käydään tsekkaamassa se yksi huone. Se, mistä James sanoi, että I have a bad feeling. Oh, hei! Kato, health drink. Joo. Kyllähän nämä sitten kannattaakin käydä läpi. Joku on käynyt kivasti restokkaamassa nämä meille. Asentanut myöskin kaikki uudet lasit näihin autoihin. Varmaan. Tänne pääsee edelleen sisään. Me löydettiin täältä silloin sellainen pien outo valokuva. Oiskohan sen voinut poimia myös nytten, jos me oltais missattu se silloin? Ehkä? Niinku luulis. Miks tää? Brookhaven Hospital. Mass layoff. Ah joo, me luettiin tää aikaisemmin. Vieläkin on kyllä aavemaisen hiljasta. Mä nyt vaan kyllä pelkään, että missä vaiheessa me nähdään tuolla usvassa taas joku siluetti. Joku siluetti, mikä haluaa syödä meidän pään. Joo, käydäänpäs siellä. Tuolla ei mitään valoja näytä olevan päällä Jack's Innissä, niin ehkä siellä ei ole mitään, niinku mikä tarkoituksella kutsuisi meitä takas. Musiikki. Okei. Mielenkiintoista. Save-paikka on edelleen täällä. Se ei ollut tää... Mikäs huone se oli? Oh, wow. TV on päällä. Joo, hei! Discover the secret of room 106. Mä näin tästä screenshotin
kun siis mä Twitteriä selatessa mä yritän vältellä kaikkea Silent Hillin siellä, että just ei spoilaa, mutta mä näin vilaukselta sieltä tän kuvan. Toi on Halo of the Sun. Toi logo esiintyy Silent Hill 3 jatkuvasti. Ja toi on myös semmoinen, mistä mä oon aina miettinyt, että minkälaisen, jos mä haluaisin tatuoinnin itselleni, niin mä haluaisin ton Halo of the Sunin mun käteen, mutta en oo uskaltanut vielä tehdä asialle mitään. Myöskin toi hattu on Douglas Cartlandin hattu, hahmo Silent Hill 3. Tosi kiva callback. Okei, no se siitä. Kiva, että sille oli ihan trofikin nähtävästi. No sit lähdetään juoksemaan tuot Nathan Avenue pitkin. Toivottavasti se Laurakin nyt sitten olisi... Aa, hei Venä, kato! Okei, nämä mitkä mä olin jo pikapannu, niin ne on pikapattu. Miten mannekiinin ruumista ei näy missä? Sen on joku käynyt korjaamassa pois. Varmaan Pyramid Head. Niin kuin, oho, mä tykkään raahata ja viskoa näitä paikasta A paikkaan B. Joo, siinä tapauksessa, jos toi oli jo luutattu, niin se meinaa sitä, että me voidaan vaan mennä suoraan eteenpäin. Ei tarvitse nuuskia joka paikkaa läpi. Ohi menee kyllä vilkastaa, että onko autoissa mitään, mutta... Jollakin jäänyt avaimet rattiin. No niin, jop, ja nyt mennään. Ajetaan Pyramid Headin yli ja lähdetään vittuun tästä keilahallista. Tosin mä oon aika varma, että jos me yritettäisiin lähteä täältä, niin varmaan vaan tulee taas sellainen romahtanut katu vasta. Ei päästä minnekään. Tää on tää bensa-asema. Mä kyllä just sanoin, että mä en nuuski näitä mestoja, mutta... Joo, ei sekään ole mitenkään muuttunut. Tää ilmapiiri täällä on edelleen niinku... ahistava, mutta myöskin jotenkin niin rauhallinen, koska ne likaset, ruosteiset ympäristöt sun muut on kadonnut. Kukaan ei ole ilmestynyt tänne. Hyvä, että näkee metriä eteen. Siellä! Aha, ja siellä on valo päällä. Se on kuin majakka meille tässä pimeydessä. Missään pelissä ei ole ollut näin hyvän näköistä sumua oikeesti. Tää on aivan loistava, miten tää niinku valotus ja sumu toimii keskenä. No niin, let's go! No siinä on mielenkiintoinen taulu. Onko toi? Taitaa olla käytetty teepussi. Ja mä jo innostuin, että onko siinä pullaa vielä? Tällä koneella on varmaan tykitetty kynäriä niin perkeleesti. Tää vanhoja karttoja. Historical Society, eli tää on käytännössä joku museo. Ei seivata ihan vielä, tutkitaan aika. Siinä. Misty Day. Remains of the Judgment. Toi on siisti taulu. Tommonen olisi tauluna hieno seinällä, mutta haluanko mä välttämättä joutua joskus katsomaan tota kuvaa yöllä, kun mä oon yksin? Se varmaan olisi liian ahistava ollakseen vörtti. Mitäs muuta meillä täällä on? Title unknown, author unknown. Tää on se vaan joku kuppi. Hieno kuppi. Yläkerta on säpissä, ei päästä sinne. Mitäs täällä on? Ei oikein mitään. Toi on se patsas, minkä luona Lady of the Light. The unveiling of one of the two statues commemorating the local folktale. Joo. Maria kertoi meille tosta silloin. On joku vanha videokamera. Kaukoputki. Lintu. Little Baroness, The Maiden Voyage of 1916.
Hei, onks tää viittaus Silent Hill Arcadea ehkä? Ehkä. Maybe. Näh. Ai joo, joo, ei meillä ole karttaa tästä sisustasta. Hei, valokuva! Onneksi se kiilti tolle. The New Clock. Wow, ton olisi ehdottomasti voinut missata. Onneksi zoomasin tonne. Mut nyt näet on YKK4V6C8910. Huh. Kyllä me varmaan lopulta selviä, että mihin noita pitää käyttää, mutta... mulla oli mielessä yksi teoria, että mihin ne vois mennä. Mutta nyt kun niitä on 10, niin se teoria lentää ikkunasta ulos. Hetkinen, tästä puuttuu. Alan Smith, date, birth and death unknown, a depiction of the local area. The style indicates it was done sometime around the 1820s, when the region was far less populated with sparse infrastructure. Missähän toi taulu on? Pitääkö meidän löytää se? Silent Hill Historical Society Founders. Kenenkään naama ei enää tunnista. Oho! Wow, nyt on paljon tekstiä. Among the local legends is that of the Lady of the Light. The story tells of a woman who was accused and found guilty of witchcraft. As punishment, she was taken to a small island out on the lake, a minuscule stretch of rocky soil, devoid of any food or shelter. There she was to suffer a slow, excruciating death as her body succumbed to cold and hunger. However, unbeknownst to the rest of the townsfolk, there was a young man among them who, having gazed into the woman's eyes, as bright and beautiful as a midsummer's moon, had vowed undying love for her. When she was convicted wrongly, as he believed, he swore that he would not let her suffer such a cruel fate. While waiting for an opportunity to abscond with his beloved, every night he would sneak out and row across the lake, bringing her food and something to keep her warm. And every night the woman would stand there on the shore holding a lit candle to help him find his way. Vähän niin kuin tämän Historical Societyn valot johdatti meitä tuolla Usvassa. But then one night when the sky was exceptionally clear, devoid of even a wisp of cloud, the young man set out on his nightly escapade. As always, he would look out into the distance, looking for the light in the darkness that would lead him to his beloved. On that night, however, the moon shone so bright and so vibrant, stronger than any candle could. Seeing the light's reflection in the water, the young man was led astray. He rowed and rowed and rowed, following the reflected light, hoping against hope he could reach it. He did not care for his aching arms or the shortness of his breath, utterly mesmerized by the illusory light. When his boat tipped over, the man was so exhausted from rowing, so weakened were his arms, that he was not able to swim to shore, thus he succumbed to a watery grave. Although left alone, the woman on the island never lost hope. She kept coming out at night and kept lighting the candle. The legend says that those looking for true love can still see the lady's light out on the lake, shining to bring her beloved home. While the story is clearly meant as a metaphor and a cautionary tale, it is to a certain extent rooted in reality, as the area has indeed seen its share of religious persecution. Shuts that off. Yada yada, yada yada. Joo. Eli ei se Marjasta ollut ihan päästä keksinyt. Okei. Okay. Tästä tulee mieleen elokuva Platform. Tai taso. Mikäs mies sinä olet? Miksei se on noin selkeä? Former director of Brookhaven Hospital. Aha. Selvä. En mä tiedä, mä ehkä haluaisin sanoa jotenkin sun kirjoitukset, sun muut lopulta johdatti meidät läpi siitä mestasta, joten kiitos, kait. Tosin toi ei tainu olla loppujen lopuksi enää niinku ihan järjissä. Brookhaven Hospital. 1880. The hospital was built in response to a great plague that followed a wave of immigration to the area. Originally it was a little more than a shack, but has since expanded into a fully fledged medical establishment. Joo, hiljalleen. Wiltse coal mine. Established around 1850, it remained operational until the early 1900s. The mine played a key role in the revitalization of Silent Hill. Ah, okay, cool. Tämmönen pieni historian tunti. Ja sitten tää. Miksi tässä tossa ei ole mitään tekstiä, mikä selittäisi, että mitä me oikein katsotaan?
Remains of the Judgment. Ja meillä on täällä joku ovi vielä. Sepä on kutsuva. No, me mennään katsomaan mitä tuolta löytyy ensi kerralla. Mä vedän nyt savein tähän. Voidaan sukeltaa pimeyteen suoraan sitten ensi kerralla. Oh, James, come on. Look into the fucking mirror, man. Hyvä. Mahtavaa. Päästiin vihdoinkin jatkamaan. Ei niin paljon kuin olisin halunnut, mutta edes jonkin verran, että saan teille taas ne kaksi osaa huomiselle päivälle, mikä on 20.10. Valitettavasti Final Fantasya mulla ei ole nyt enää ollenkaan tallessa. Tämä kaikki, mitä mä oon sitä kuvannut ja editoinut, on nyt upittu, joten Final Fantasy nyt siirtyy taas vähäksi aikaa tauolle. Siis niinku, todennäköisesti niinku, joko tosi vähäksi aikaa, että mä saan taas tehty uuden session siitä, tai sitten me pelataan Silent Hillin loppuun ensin, ja sen jälkeen mä keskityn keskittymällä pelaan sitä Final Fantasy. Kieltämättä muuten muistin taas tässä vähän aikaa sitten, että se Devil in Me on peli, mikä on pitänyt pelata aikoja sitten, mutta eipä ole saatu aikaiseksi. Se on nytten tulossa PlayStation Plussaan, joten sillekin saattaisi koitua aika ennemmin kuin arvaammekaan. Mutta ehkä, katsotaan. Kiitos paljon kaikille, kun olette olleet tähän asti mukana. Jättäkää ihmeessä kommenttia teidän fiiliksistä. Mä niin dikkaan lukea niitä. Oikeasti se vie mut läpi jokaisesta päivästä. Niinku, mitä sanois? Pirteänä, näin. Ne piristää mua. Niitä on kiva lukea. Kiitos ja morjes.